Tervetuloa levyarvostelujen pariin ja aloitetaan nyt tällaisella bändillä kuin Torn. Levyn nimi on Evergloom. Ja bändi tulee Yhdysvalloista. Tämä on viime kuussa ilmestynyt levy. Tämä on Death Doom genre. Ja Rising Obscurity Records on tämä levyyhtiö. Ja nyt tästä sitten minun mielipide. Sanonkuva, mä biisistä Death Doomista tulee vielä sanonkuva, mutta kauhua. Yhdysvaltalainen todella yhden miehen bändi kyseessä Torn Yhdysvaltoista. Kolmas täyspitkä levy on kyseessä tämä Everblood, joka on tosiaan. Kappaleet on melko diskonttisia ja semmoisia pirullisia riffauksia ja säännöllisten melodien ja soolojen syvän brutaalisen laulun ankaralla säästyksellä. Ja dynaamisen hyvä rumputyöskentely, etenkin riffauksessa on erittäin likainen ja raju death metalmainen tyyli, mutta doomiakin löytyy. Tiukka kitarasoitto, joko tremolo tai down pickin soittimilla sekoitettua uhkaavaa, semmoista vähän tuomiomaisesta odotusta olevaa koko lövyä. Ja pelkoa ja kauhua riittää tässä erittäin paljon. Ja sitten loistavasti instrumentilla työskentelyt antavat epätavallisen tunteen. Hyvin semmoinen petomainen, joka vähän niin kuin menee luihin ja ytimiin niin sanotusti. Tällä albumilla on varmasti monia psykologisia tekijöitäkin, jotka seuraavasta musiikki tekee niin kuin aivan erityisesti. Musiikki sopii kansikuvasta, niin voisi sanoa, että musiikki sopii sellaiseen 80-90-luvun old school death metalin taiteeseen. Ensimmäinen riffit on todellakin toimivia ja sanoisinko, että biiseistä ehkä antikliimaksinen hienompia biisiä on ehkä Spectral Dreams of Eternal Light ja Vastentland Dimly Lit ja Sabius That Spiral ja Thanatos Pasielus, jotka ovat yli 22 minuuttia pitkiä. Ja näissä biiseissä tietysti laulun kirjoittamisesta nyt en tiedä, mutta siis soundisillisesti tämä levy kyllä rokkaa. Albumi kuulostaa erittäin hyvin tuotannolta voimakkaasti. Mikä tässä on parasta, niin ehkä selkeästi riffeissä, melodeissa, laulussa ja rummuissa on todella hyvä tatsi. Sanoisin, että Evergloom on vahva, monimutkainen ideoita täynnä oleva albumi, joka tekee mielenkiintoisen, erittäin hyvää työskentelyä. Death Doom Metal ystäville suosittelen lämpimästi tätä levyä. Ja mikä se on sitten minulle tämä kyseisen bändin Thorin pisteytys? No, minä annan tälle kuitenkin, jos miettii, niin 10 biisiä ja aika simppelin hyvä levy, niin minä annan tälle 3/5. Elikkä ihan menevää. Sanoisinko Death Doom Metallia Amerikan pojat tekevät, että suosittelen lämpimästi kuunnella. Ei mikään mestariteos, mutta keskinkertaista Death Doomia, enemmän ehkä Deathia. Raskasta hautajamaista niin sanottua tummaa ja tosi jylhää musiikkia on kyllä kyseessä. Siinäpä se oli, eli Torn ja Evergloom ja 3/5. Jatketaan kohta lisää.